Paljonko siellä on? 3,5 astetta plussan puolella, tuon alapuolella on tuo sisälämpötilanne edelleen epäkunnossa. Olisiko siinä 19, ei se 15,1 voi olla, kun on täällä lämpimämpi, mutta se on rikki tuo alapuolinen, mutta yläpuoli näyttää ulkolämpötila ihan oikein. Kyllä minä ajattelin, että nyt heti kun rupean tekemään, niin sitten ne tulee tehtyä, niin teen semmoisen pienen erän näitä lusikkaleipiä. Tuommoisen, että 200 grammaa margariinia, mulla nyt on voita. Sitten 150 grammaa sokeria. Voi sulatettaan ja ohjeen mukaan vähän ruskistettaan, mutta en nyt ainakaan paljon ruskista. Siihen sulatetaan sokeri ja sitten kuivat aineet on 2 teelusikkaa vaniljinisokeria, 1 teelusikka ruokasoodaa ja 250 grammaa vehnäjauhoja. Siinä on tämmöiset oikein tarkat, kun on grammamitat, niin tässä tämmöinen vanha kannu, missä näkyy nuo sokeri grammoina, niin siinä on se 150 grammaa ja toinen vanha kannu, missä näkyy vehnäjauhot grammoina, niin siinä on 250 grammaa. Ja sitten minä sekoitin jo tähän nuo vaniljinisokerin ja soodan. Ja sitten väliin tulee, minä laitan tätä omenamarmelaadiahan tähän, kai oikein virallisesti kuuluisi lusikkaleipin laittaa, mutta minä laitan tätä vadelmamarmelaadia. Ja sitten tämmöinen vanhan ajan lusikka, tällä saa nättiä lusikkaleipiä, että se mikä on mullakin itsellä on niitä Savonia-sarjan teelusikoita, niin ne on semmoisia lättänöitä, ei tule niille niin, tulee kai niilläkin, niillä kai sitä tekee ihmiset, joilla ei ole vanhoja lusikoita enää tallessa, mutta tuo joku vanha varmaan jäänyt tämän talon entiseltä omistajalta, niin suurin piirtein siinä on ne tarvikkeet. Nyt minä rupean sulattamaan tuon voin ja sekoitan siihen nuo sokerit ja sitten tällä pikkuvatkaimella, en vatkaa, mutta sekoitan sitten siihen sulavoisokerin joukkoon sitten nuo kuivat aineet, niin siitä se lähtee. Tuo taikinan teko on tosi nopea, mutta siitä eteenpäin sitten, niin katsotaan, miten pinna kestää. Siinähän se nyt porisee, pitää kahtoa, että ihan aavistuksen verran minä sen annan ruskistua. Nyt se oikeastaan alkaa jo olla. Ei niitä minun mielestä tarvitse hirveän ruskeita olla. Iloisesti porisee. Joo, en minä nyt vielä uunia pessy, niin minä pesen sitten huomenna. Tämän sähköuuni ja sitten tämän hellan kannen huomenna, vaikka on pyhäpäivä, mutta se on sitä mukavaa pientä puuhaa. Se äkkiä menee sitten oikeasti ihan ruskeaksi, jos pienennettään vähän. Ei tehdä kirkastettua. Kyllä se nyt on vähän tummunut. Nyt mä kaahan tämän kulhoon ja sekoitan siinä sitten, sulatan siihen sokerit ja sitten laitetaan kuivat aineet. Pikkusen otti pohjaa, menikö jo liian, kun se kattila on kuuma. Jäähytettä. Meni jo minun mielestä vähän liiaksi. No, katsotta. Ei se ehkä liian oo.
Tämä on tämä ei-vatkaimen kanssa tule mitään, kun on niin, vaikka ykköselle laittaa, niin silti on vähän liian tehokas. Tässä on nyt tarkoitus tämä sokeri saada siihen sulatettua ja sitten ruvetaan lisäilemään jauhoja. Joo, tuossa ohjeessakin on, että voi sulatetaan ja kaadetaan kulhoon, jossa sokeri sekoitetaan, kunnes jäähtyy. Ei vatkata. Ja sitten kaada kaikki kuivat aineet. Niin kun lisätään kaikki. Ei saa selvää, on nimittäin niin vanha ohje, että mitä tuossa lukee. Kunnes jäähtyy, ei vatkata. Lisätään kaikki muut aineet. Eikö se ole sitten kaikki kuivat aineet? Sinä nyt tätä hämmentelen, tämä on vielä aika kuuma. Kyllä se siitä vaalenee kuin jauhoja lisää. Suohan tiiä. En yhtään muista. On niin kauan aikaa, kun on viimeksi tehnyt. Mitä mä laskin sillä yhdellä suunnitteluvideolla, niin ainakin 10 vuotta. Kun tein, en muista, en ole edes merkannut montako kappaletta tulee per, kun tuossa on yksinkertainen annos, sitten on puolitoistakertainen, on tuo vasemmassa reunassa nuo lukemat ja sitten oikeassa reunassa on kaksinkertainen. En yhtään muista, minkä kokoisen silloin tein ja montako kappaletta tuli. Pitää nyt ihan merkata. Mutta sen muistan, että niitä tuli ihan, kun ne vastakkain laitettiin marmeladin kanssa, niin niistä tuli ihan mitätön kasa tarjouluvadille ja ihan hirveä iso työ. Semmoinen muistikuva mulla on siitä edellisestä. Siis se lusikalla pellille niiden laittaminen on, se on hidasta ja sitten vastakkain liittäminen tuolla marmelaadia väliin. Ja pitää nyt merkata vähän lukuja. Eli nyt tein tuon yksinkertaisen keskimmäisen ohjeen mukaan. Pitäisi ruveta puhtaaksi kirjoittamaan. No tuo löytyy varmaan netistä. Minä luulen ihan sama ohje, mutta että onko deseinä sitten jo nykyaikaisempi, niin nuo määrät. Kyllä se nyt rupeaa olemaan jäähtynyt. Minä tässä välillä kävin vaklaroimassa, että löytyykö YouTubesta niin lusikkaleipien tekovideoita. No mitäpäs YouTubesta ei löytyisi, niin pari kerkäsin kahtoo. Toinen jätti ihan vaaleiksi ne ja toisella oli suurin piirtein saman tummuus kuin mulla. Eli siinä hänen videollaan oli ohjeessa, että voi ruskistetaan tai kuumennetaan kullan ruskeaksi. Eikös tämä ole kullan ruskea? Että tapoja on tietysti erilaisia. Ensimmäisen videon, minkä katsoin, en muista nyt kanavan nimeä. Ei ollut mikään tuttu. Niin ihan sama ohje oli kuin mulla. Mutta sitten siinä toisessa oli sokeria oli vähemmän ja sitten oli soodaa 2 teelusikkaa samaan, muuten sama voimäärä ja jauhomäärä, mutta ihan niistä tuli molemmilla niin ihan hyvän näköisiä. Mutta nyt tehdään Pirjo Annelen lusikkaleivät. Nyt minä lisäsin tai kaadoin kaikki nuo kuivat aineet tänne ja sekoitan. Ja siinä muuten siinä toisella videolla, minkä ensin katsoin, niin siinä oli tuo ruokalusikalla hän teki, kun hän siinä selitti just, että oltava, tai ei, siinä ei muuten ääntä kuulunut, siinä oli teksti vaan, että hän käyttää ruokalusikkaa, kun ei ollut tarpeeksi syvää teelusikkaa. Mutta minä rupean kaksin käsin tätä nyt sekoittelemaan ja sitten ruvetaan vaan lusikoimaan. Ihan hyvä oloinen taikina. Ja ei tosiaan mitään siivillä läpi tarvitse, kun tuohon lämmintä vielä tuo rasva, niin näköjään ihan hyvin sekoittuvat, että ei tullut paukkuja. Mä nyt yritän näyttää,
miten minä näitä teen. Eli täältä otetaan lusikkaan taikinaa ja sitten mä peukalolla painelen sen littanaksi tähän. Ehkä vähän jätän niin kuin koholle, että en ihan lusikan pohjia myöten. Kaikki täältä reunoilta ylimääräiset pois. Jos haluaa mahdollisimman siistin lopputuloksen. Ja sitten vaan tuosta peukalolla irrotan ja puotan, asettelen pellille. Ja sitten saatan tässä vielä vähän tuota muotoa kaunistella. Mutta se Elsa villihtöö. Mutta minä nyt teen tässä näitä tasaiseen tahtiin, että tämä on se hittain vaihe, minkä takia minä en näitä kovin useasti ole tehnyt, enkä tykkää tehdä. Hirveän hyviähän nämä on syyvä sitten. Tuohon jää joku lomma, pannaan siihen vähän taikinaa. Kamerakin näyttää ihan minne sattuu, mutta enkä laita uunia tietenkään vielä päälle. En paista kiertoilmalla, en ota nyt ehkä sitä riskiä, että laitan sitten, kun alkaa olla yli puolet tästä taikinasta lusikoitu, niin sitten laitan vasta uunin päälle 175 astetta ja 10 minuuttia. On paistoaika, nyt meni väärin päin, pannaanpa se oikein päin. Tässä voipi näitä niin siistin kuin haluu tehdä, niin voipi pikkusen sitten vaikka lusikalla näitä reunoja tasoitella. Kyllä ihan oikein muisti, että ihan älyttömän hidasta on tehdä, jos hyvin vähänkin siistiä haluaa tehdä noista. Olisiko tässä nytten puolet taikinasta, ehkä vähän jo onneksi yli tehty, niin alussa tein hittaammin ja siistimpiä nyt. On vähän oteen lipsunut, tunnin on tehnyt nyt tuon verran toista peltiä. Tässä on nyt 6 kertaa 7, 42. Eli 21 kokonaista lusikkaleipäästä, kun ne pannaan marmeladin väliin ja yhdistette. Noppeempi oli nyt, ei mennyt kuin puoli tuntia enää tässä, mutta kyllä siinä se aika tarkkaan puolet taikinasta oli vielä jäljellä. En tietysti sitä aloitusaikaa kyllä niin tarkkaan kahtunut. Nämä menneet nyt hukkaan kyllä, että minä en enää kolmatta peltiä aloita. Tässä niitä nyt on. Kyllä voisi olla vähän nätimpiäkin, mutta näitä voi tässä vielä käsiin muotoilla. Eihän minä muistanut sitä uunia panna. Minä tein niin työlleni antautuneena, niin muistanut panna. Niin minä panen nyt kiertoilmalle. Pienet kauneusvirheet. Oho, se mureni. Pienet kauneusvirheet peittää. Sitten kun ne sokeroidaan, siis jäähdytetään, laitetaan marmelaatinkia väliin, pistetään vastakkain ja sitten pyöritellään sokerissa. Niin. Mutta minä rupean nyt näitä paistelemaan. Nyt kyllä vahitaan kuin viimeistä päivää, että eivät palaa. Aika nätisti ne pikkusen niin kuin muotoutuu tuossa, kun alkavat paistua. Aika nättiä tulee. Mutta ei kiitellä vielä, katsotaan kunhan ovat valmiit. Nyt ne rupeaa olemaan sen 10 minuuttia. Just nyt kurkistetaanpas vähän pohja alta. Kyllä ne ehkä on. Ja parikymmentä sekuntia vielä. Kyllä ne on kypsiä. Ei ne nyt niin nättiä oo. Kun minä on aika vaaleita on kyllä pohjastakin. Minä en ihan sillä 175
astetta pitänyt, kun kuten tiedämme, niin tuo on niin ärhäkkä tuo uuni. Tämmöisiä muutamia on, missä on tuommoinen kauneusvirhe, mutta olokkoot. Pitää ihan maistella, että onko ne kypsiä. Kyllä ne on. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Näyttää ainakin tästä, en tiedä miten sitä videolla, mutta ainakin tästä kameran linssin läpi, niin näyttävät ihan keltaisilta. Mutta kyllä ne on kauniin, hyvin hennon vaalean ruskeita. Nehän tässä pellillä vielä jatkaa paistumista jonkun aikaa, mutta minun mielestä ne on just sopivia näin paljalla silmällä katsottuna. Nyt on toinenkin pelti paistettu ja kyllä minä itse olen ihan tyytyväinen näihin ulkomuotoonkin. Ja tosiaan se vaan sitten paranee, kun laitetaan se marmelaadi väliin ja pyöritellään sokerissa. Eli 84 kappaletta on nyt paistettuna. Tuosta taikinasta olisi tullut noin 90 kappaletta, mutta kun minä en enää jaksanut, tai ei mahtunut sitten enää näille peille. Olisihan nämä, kun minä vaan ajattelin, että jos ne leviää. Sehän olisi ollut sitten ihan, nehän olisi ollut pilalla, jos ne olisi levinnyt. Mutta hyvää taikinaa, säilyttivät muotonsa. Olisihan ne nyt mahtunut tähän ne loputkin, mutta se nyt on sitten ensi kerralla viisaampi. Ei ollut minun mielestä tähän mennessä, mutta vielä on se marmeladin laittaminen niin oma lukuunsa, mutta ei ollut mikään ihan mahdoton tehtävä näin, kun ajatellaan työpäivän käpäälle. Nämä paistuu ehkä vähän enemmän kuin nuo äskeiset. No niin. Veronikalla on pissiä tämän, mutta lähtee sillä aikaa, kun nämä jäähtyy, niin Veronikan kanssa ulos. Anteeksi, en millään malttanut odottaa teitä matkaan, kun rupesin jo täyttämään noita. Eli siinä on nyt yksi pellillinen täytettynä. Yksihän meni suuhun heti paiston jälkeen, kun maisteli, että onko ne nyt varmasti kypsiä. Varmaan menee nyt yksi tai kaksi suuhun noista sitten, kun ne on täysin valmiit. Eli ihan veitsin käreillä. Tämä on 230 gramman vadelmamarmelaadi. Rasia ja eihän sitä paljon mene, että tämmöisen voi veitsen käreillä, niin sipasen tämmöisen kokkaren. Näyttää kamerassa varmaan isommalta kuin mikä onkaan. Mitenkä minä saisin viriteltyä? Sipasen siihen vain ja sitten vastakkain. Eikä kannata hirveän kovasti puristaa, että ei tursu eikä liikaa laittaa sitä marmelaadia, kun nyt sitten seuraavana nuo pyöritellään sokerissa. Elikkä nyt se lähti liituamaan. Tällain näin. Sitten taas kokeneimmat tekijät voi antaa hyviä vinkkejä, että en ole kyllä mikään. En yhtä tätäkään vaihetta muista, miten tein silloin, kun viimeksi tein. Pikkusen liitua, että varmaan joku on varmaan eroja näissä marmelaadeissa, mutta ainakin niitä muiden tekemiä videoita, kun katsoin, niin niissä puhuttiin jopa hillosta. Että jotain hilloa vaan väliin. Laitetaan nyt tuohon oikein noin korresti näytille muutama, mutta sitten mä varasin yhden pienemmän rasia, että jos jonkun verran veisin töihin niitä tietysti maistiaiseksi ja sitten loput pistän. Eikö nämä nyt voi pakastaa? Voin minä viedä äitille maistiaisiksi. Kylläkään ne voi pakastaa, että sitten niitähän ei välttämättä kannata pyöritellä. Mutta on nätisti tällä lailla laittaa, jos tulisi vieraita, niin panisi kahvipöytään.
Olisi hieno. Hieno juttu, arvokas. Arvokas tarjottavaa, kun tuota on niin kohtuu iso töinen kuitenkin. Joku toinen marmeladi varmaan voisi olla vähän kiinteämpää, niin ei näin luistelisi. Vai johtuuko se siitä, että nämä on vielä niin uusia? Sen verran on kuitenkin jo jäähtynyt, että ei nämä ole enää edes lämpimiä eikä haaleita. Nämä on ihan kylmiä. Mutta eikö vaan tullut tehtyä lusikkaleipiä? Vaikka niin uhkasin, minä olen niin keskittynyt tähän tekemiseen, että kamera näyttää välillä ihan minne sattuu. En minä tiedä, mikä minulla silloin jäi kammo ja mistä syystä, mutta sitä silloin kun viimeksi tein silloin noin 10 vuotta sitten, niin sitä ennen olin varmasti tehnyt viimeksi vaan lapsena, nuorena, semmoisena äitin pikkuapulaisena. Että olisiko se jäänyt sitten se, että olisiko se sitten käynyt vähän vielä hittaammin silloin. Että nyt tämä tuntuu, että ei tämä nyt niin kauhea urakka ole. Mutta kyllä minä hattua nostan niille, jotka tuottaa satoja lusikkaleipiä tekee. Ja varsinkin jos yksin tekee. Kyllähän tässä jos on useampi tekijä, niin nopeammin tietysti joutuu. Semmoisia niistä nyt tuli Pirjohanneelle lusikkaleivistä, mutta minä vielä vähän aika väperrän. Ja siis toinen pellillinen on vielä siinä. Niin katsotaan sitten lopputulosta ja maistellaan. Huomenta vaan. Kyllä minä ihan oikein arvelin, että meni illalla niin myöhään niiden lusikkaleipien kanssa pepeltäessä niin, ja videon teon kanssa, että tähän aamuun jäi sitten julkaisu ja maistelu. No toki täytyy myöntää, tuli illallakin maisteltua, mutta nyt ollaan aamukahvilla ja vietetään pyhänpäivän aamua. Pyhänpäivähän on kristillinen juhlahan se on, se oli ennen pyhäinmiesten päivän nimeltään, niin kyllä nykylakien mukaan olisi hankala sanoa pyhäin henkilöiden päivä, mutta onneksi ovat jo joskus 60-luvulla muuttaneet nimeen pyhäinpäiväksi. No, vainajiahan siinä muistellaan, kynttilöitä viedään hautausmaalle ja lähestyvää joulua tietysti jo kuvailee ja adventtiaikaa. Mutta mennäänpäs näihin lusikkaleipiin. Eli niitä tuli se 88 kappaletta. Ja eihän niistä mitään pakasti meidän laitettavaksi. Että kyllä siihen työmäärään nähden niin on vähäiset on tuotokset. Ihan oikein minä sen muistin, mutta en minä nyt tällä kertaa kokenut sitä niin hankalana kuin silloin, kun viimeksi tein, että jäi väärän muistikuva. Onneksi tuli nyt se oikaistua, että semmoista näppityötä ja aikaahan se vaatii, mutta kyllähän ne hyviä on. Mutta pitää ruveta ehtimään semmoista muottia. Luulen, että on tähänkin homman muotti keksitty. Mutta nyt ollaan tehty lusikkaleipiä Pirjohannelen tavoilla ja ohjeilla ja pitäisikö sen vaan maistella? Vadelmahillo on kyllä hyvä, mutta saatanpa seuraavan kerran kokeilla omenahillolla. Varmaan niin kuin semmoinen kiinteämpi hillo kuin on, niin ne ei sitten niin luistella. Mutta kyllä nämä nyt ihan pysyy paikallaan, kun on siihen asettuneet.
Oikein hyviä, ihan sopiva kerros on tuota marmelaadia ja kylmän maidon kanssa illalla maistelin, niin oli hyvää. Kyllähän tuo menee kahvinkin kanssa. Yöllä oli muuten pikkunen pakkanen. Ei ollut kuin asteen verran hätäisesti, mutta kun eilen satoi vettä, niin kyllähän se nyt taas valoisammalta näyttää tuo luonto, kun on vähän jäinen ja kohmeinen. Ja ihan niin kuin tuntui, että lunta hitvitteli äsken, kun tuota koiran kanssa tuossa pihalla oltiin. Mutta jatketaanpas nyt pyhänpäivän viettoa ja palataan taas seuraavilla videoilla. Heippa!